Moi, mä oon Eikka Lehtosaari. Ja tää Korsu taustalla on mun elinikäinen koti, kunnes toisin päätetään. Mua kiinnostaa ihmiset, jotka ui valtavirtaa vastaan, joiden ajattelu joutuu usein törmäyskurssille yleisen moraalikäsityksen kanssa. Nyt mä kävin ottamassa selvää, mitä mieltä Pentti Linkola on terrorismista, pakolaisuudesta tai vaikkapa pääministeri Juha Sipilästä henkilönä. Tää kaikki ja paljon muuta YouTubessa osoitteessa Salomos Garage. Kannattaa katsoa.